veikkaan, että se nirhat taasko. Ai sä veikkaat Veikkaan, semmonen tuntuma. Voisinhan mä periaatteessa sen yhdenkin nirhata. Ruokakossa vai? Onko se vielä aletaan, niin silloin ei järkeä voisi kattaa pois. Aina ei se noin lähe. Voi tänne! Tanskatäti näyttää mitä lähtee. Mistä on servaa? Tosta. Jaa. Mun pitää asentaa panssari tuohon taas. Se on ihan hyvä. Se pitää ottaa... Noniin. Missä on isoin tossa? Miksi sä laitat kädet eteen? Miksi sä et väistäne? Miksi sä et väistäne? Kun pallo tulee päin. Tanska. Miksi sä et väistäne? Siksi. Apua kameran päällä. Tää on se kamera, jossa on kuvia siitä, kun mulla on punakeltainen selkä. Mä en näytä. Kirsi! Mä otin sen just sitä varten, että mä poistan ne kuvat ennen kuin kukaan näkee niitä. Mä otin sitten sitä varten, että sä voisit poistaa ne täällä, jotta kukaan ei varmastikaan näe ja tiedä asiasta. Ja sit sä Ei sun näkö. Kun mä unohdin, että ne on täällä. Joo. Mä muistin, että mä olin siirtänyt ne koneelle ja poistanut ne. Mutta sitten kun mä katsoin näitä kuvia, niin... Sieltä paljastui sellainen hieno kuva. Sieltä paljastui pari hienoa kuvaa. Niin. Kyllä tää toimii tää palvelukunta. Näköjään. Missä takia se toi? Tää! Se on mun omaisuuttani. Se on mun omaisuuttani. Niin. Espanjat! Heitä. Se kuuluu Pohjoismaihin niin. Se on mun omaisuuttani. Hei! Moi neiti! Ke? Vai mitä? Niin siis mitä? Moi Tanska. Mitä täällä tapahtuu? Toi kiduttaa mua. En mä yhtään mitään. Se on mun omaisuuttani. Mä en oo sun omaisuutta! Hei Islanti. Hei Halastavia. Ei niin. Moi, nyt ollaan